Terve! Mä oon Sammalmajasta Heidi Immonen ja tällä videolla mä annan sulle 7 hyvää vinkkiä, joiden avulla sä voit kohottaa sun vastustuskykyä. Ja ajan kuluessa voit huomata, kuinka pikkuhiljaa sä pysyt yhä terveempänä ja voit ehkä alkaa luottaa siihen, että sun kroppa toimii, sun elimistö toimii tasapainossa luonnollisesti ja myös tehokkaasti pystyy suojautumaan mahdollisia taudinaiheuttajia vastaan. Ihan ykkösasia, jonka mä haluan nostaa esille tällä mun listalla, on kaikki tää, mitä sä näet mun ympärillä juuri nyt. Elikkä luonto, varsinkin metsä. Viime aikoina metsää on tutkittu aika paljon ja on todettu, että se lisää tosi tehokkaasti vastustuskykyä. Täällä nimittäin leijailee puista, kasveista, maaperästä semmoisia hyviä mikrobeja meidän iholle, hengityksen kautta kulkeutuu meidän sisälle ja se nostaa vastustuskykyä. Jos et pääse ihan aitoon metsään, niin yritä sisällyttää kuitenkin sun arkeen käyntejä vaikka puistossa, puutarhatöitä, että pääsisit kosketuksiin kasvien kanssa ja maaperän kanssa. Siitä on todella suurta hyötyä. Ja lisäksi se rauhoittaa ihanasti mielen ja virkistää ja piristää. Aina tältä metsästä lähtee paremmalla tuulella pois kuin mitä tänne ehkä on tullut. Tämä on aivan siis niinku suomalaisten semmoinen ykkösjuttu, mitä kannattaisi hyödyntää enemmän. Toinen asia, jolla sä voit vaikuttaa sun vastustuskykyyn suuresti, on se, mitä sä syöt. Mitä sä pistät sinne sun kroppaan päivittäin? Onko se ravinteikasta, monipuolista, puhdasta, ehkä mahdollisesti myös luomuraaka-aineista valmistettua? Jätä vähemmälle tai kokonaan pois teollisesti valmistetut, paljon lisäaineita sisältävät einekset. Ja pyri pitämään sun syömä ruoka mahdollisimman puhtaana, ravintorikkaana, koska se myös imeytyy paremmin sun kehossa, sun suolisto voi paremmin ja suoliston hyvinvointi myös lisää sitä vastustuskykyä. Eli kiinnitä huomiota siihen, mitä sä syöt. Kolmas asia on varmaan kaikille tuttu asia, että sitä pitäisi olla tarpeeksi, mutta joskus se vaan tahtoo meillä jäädä liian vähälle. Ja se on juttu, mikä myös vaikuttaa vastustuskykyyn, eli lepo, uni, riittävän pitkä ja laadukas yöuni, rentoutuminen päivän aikana. Sillä ne aktivoi meidän parasympaattista hermostoa, eli tahdosta riippumatonta hermostoa, ja samalla myös vähentää stressihormonien määrää, alentaa verenpainetta. Ja nämä tutkimusten mukaan sitten lisää vastustuskykyä. Ja tosiaan sen laadukkaan yöunen lisäksi sä voit itse vaikuttaa siihen sun palautumiseen ja parasympaattisen hermoston aktivoimiseen rentoutusharjoituksilla, vaikka esimerkiksi ohjatulla rentoutusvalmennuksella, mitä mäkin teen. Siinä keho ja mieli saatetaan niin syvään rentouden tilaan, että parasympaattinen hermosto aktivoituu ja kaikki nämä hyvät, myös vastustuskykyä lisäävät vaikutukset pääsee sitten valloilleen meidän elimistössä. Eli kiinnitä huomiota, että sä päivittäin palautuisit hyvin. Neljäs asia, johon sun pitäisi pyrkiä, on se, että tekisit joka päivä semmosia asioita, jotka tuottaa sulle iloa ja nautintaa. Tekisit jotakin pikkujuttuja vaikka, jotka sä oot itse valinnut, josta sä tykkäät. Nimittäin tämmöinen hyvinvointi, mielen hyvinvointi, myös lisää vastustuskykyä. Kun siellä löytyy siellä päivässä niitä ilon hetkiä ja nautinnon hetkiä. Semmoista yleistä mielen hyvinvointia. Niin lisäilepä semmosia pikkupilkahduksia sinne sun päivään. Ota aikaa niille.
5. asia, joka vaikuttaa vastustuskykyyn, on ihmisen fyysinen kunto. Ei tarvitse olla huippu-urheilija, mutta se, että tuntisit, että sulla on ihan hyvä peruskunto. Ehkä sä harrastat jotakin liikuntaa muutaman kerran viikossa. Ja tunnet, että sä selviydyt hyvin, reippaasti ja melko helposti arjen askareista, jotka vaatii sitä fyysistä kuntoa. Niin aina kuntoa kohottamalla pikkusen niin voi lisätä sitä omaa hyvinvointia ja virkeyttä ja samalla myös vastustuskykyä. 6. asia, jolla sä voit lisätä sun vastustuskykyä, on se, että varmistat riittävän vitamiinien saannin. Perusvitamiineista ihan esimerkiksi C- ja D-vitamiinit säännöllisesti nautittuna ja riittävän suurina annoksina, niin tutkimusten mukaan melko hyvin suojaa taudin aiheuttajia vastaan. Sä voit käydä mittauttamassa ihan sun vitamiinitason, jos tuntuu siltä, että haluat saada sitä tarkempaa tietoa. Tai että sulla ei ole mitään käsitystä, että mikähän se mahtaa olla. Elikkä vitamiiniostoksille, varsinkin jos tuntuu siltä, että se sun ravinto ei ehkä ole niin monipuolista kuin pitäisi olla. 7. asia, jolla sä voit lisätä sun vastustuskykyä, niin tää on ihan mun lempikohta, koska se on hermorotahieronta. Muutama vuosi sitten, kun mä itse kiinnostuin ja innostuin tästä hermorotahieronnasta ja lähdin sitten ihan opiskelemaan hermorotahierojaksi ja siitä lähtien otin itsekin säännöllisesti sitten hermorotahierontahoitoja, niin enpä ole sairastanut yhtään mitään. Ja pikkuhiljaa mulla on vahvistunut myös itseluottamus siihen, että mun keho toimii tosi hyvässä tasapainossa ja suojautuu mahdollisia taudin aiheuttajia vastaan, puolustautuu tehokkaasti. Mä voin luottaa siihen, että kaikki mun kropassa toimii hyvin. Ja hermorotahieronnassa se teho perustuu siihen, että paitsi toki että tässä 2 tunnin hoidon aikana se parasympaattinen hermosto aktivoituu ja laskee taas niitä stressitasoja ja verenpainetta, mikä lisää vastustuskykyä, mutta hermorotahieronta myös aktivoi niitä elimistön omia toimintoja ja tehostaa ravinteiden imeytymistä kroppaan, tasapainottaa kehon toimintoja. Aivan päästä varpaisiin, niin se on niin kokonaisvaltainen hoitomuoto, niin suosittelen kyllä lämpimästi, mikäli sun paikkakunnalla sattuu hermorotahierontaa olemaan tarjolla, niin ottamaan sieltä semmoisen sarjahoidon ja huomata sen hyvää tekevät vaikutukset. Lopuksi mä haluan vielä muistuttaa siitä, että vaikka sä noudattaisit näitä kaikkia mun antamia vinkkejä, niin tosi suuri merkitys on sillä sun positiivisella ajattelulla, että sä ajattelet myönteisesti itsestäsi ja toisista ihmisistä ja koko tämän elämän kannattelevasta voimasta. Ja että voit luottaa sun oman kehon toimintoihin ja voit luottaa itseesi. Niin sillä on todella iso vaikutus sun vastustuskyvyn ylläpitämiseksi ja jopa lisäämiseksi. Toivon sulle positiivisia ajatuksia ja oikein hyvää vointia ja terveyttä sinne sun arkeen. Heippa!